niin, terve. Lauantai-ilta. Tuli City-reissu heitettyä. Eipähän tuolla mitään kovin ihmeellistä. Hyvän tuon kamerajaluoston kyllä löysi. Ehkä toivotaan, että saadaan vähän laadukkaampia videoita jatkossa. Tai ainakin parempia kuvauskulmia. Ehkä, en tiedä. Joo, piti lähteä vähän kävelemään, kun tuli tässä autossa istuttu niin paljon. Autossa istuttu saunaan lämpimässä. Nyt mennään varmaan ainakin puoli tuntia, jos laitan. Otti kyllä herjaa tuo selkä siitä painohommasta. Tässä se telinehomma, emme nostele niitä painoja itse. On se herkässäkin. Sitkö vielä tänään istu autossa, niin pakko yrittää vähän kävellä. Tänä aamuna oli mökiltä, kun heräsin, niin voip sanoa, että suurin piirtein vartti meni siinä, että pääsi sängystä edes jalkeelle. Sitkö ei jalat kanna tai kantaa, mutta tekkö niin kippeitä, että hyi et, hirveetilään. Joo, pitää nyt tuon autoreissun jälkeen yrittää vähän kävellä tässä. Kyllähän sitä tuli erilaiset käytyy kuitenkin siellä lammessa pulahtamassa. En tiedä, oliko se hyvä vai huono idea. Saatamme kylmää ainakin vesi. Mutta ehkä se siitä taas pikkuhiljaa. Mukavaa olisi kyllä päästä testoamaan niitä valmetin ja tuupainoja. Sitä ensi viikon alkuun vaikka. Kävis vähän tuulenkaatoa hakemassa. Tai jos ei niihin jaksa, niin ottaa ihan testikuupallisen hiekkoosi. Kahtoo, miten se on vaikuttanut. Ei se nyt varmaan ainakaan huono tilanne. Mietin vaan sitä. No, en ole käynyt kyllä tiellä vielä ajamassa, että miten se vaikuttaa niin kuin tieajoon tyhjiltä. Siellä on aika alhaiset paineet missä eturenkaassa. Sehän näkyy kokkeella. Ei nuo ainakaan lutallaan kyllä ole. On kyllä pimiä. Kello on jättää, onko se 6? Ensi yönähän niitä siirrellään sitten kelloja taas. Tunnilla taaksepäin. Vissinkin. Tää eteenpäksi ei kyllä kehto lähteä tästäkin on varmaan. Ei tästä nyt kilometriä ole takaisin tuonne. Meikäläinen ei tykkää yhtäänkään sitä pimmeä hommista. Pimmeessä liikkumista. Joku ääni kuuluu jostain. Job lähtee juoksemaan johonkin. Joo. Ehkä tästä se leviää. Mökki on tuolla. Niin kuin hyvin näkyy. Eli ei näy. Koitetaan se leviput täältä pois. Joo, tuossa moni sanoikin jo
kommentoi, että kyllä ne tullaa ne painot kestämään. Itse on kyllä ollut vähän epäileväisiä. On kuitenkin meikäläisen hitsausta ajot. Kyllähän tuo tietysti tuo valoverto mikki kiinni aika hyvin. Minun mielestä tuonkin paksusta rauton jaksaa sulla, että se on 180 amperinen kone valoverilla toimiva. Kympi sulake ei kestä yhtään, 16 takkaa pitää ottaa sekki. Ja nytten kun tuota painotelin, että hitsaili siihen, niin se oli tuota automaattisäädellä joku sitä kyselikin. Automaattisäädellä ja sinne vaan valitaan materiaalipaksuus. Se oli 3,5 mm säädetty, siinä on 4 mm asti on tuo asteikko. Ja ihan tuolle suojakaasun kanssa pulla oli siellä piilossa sisällä oven kulman takana. Sen takia sitä ei näkynyt. Sillä kyseltiin, että hitsaatko sillä täytelangalla. En hitso. Ihan suojakaasun kanssa perinteisesti. Ei hitto, tää pimeä on tasannut, että ei meikäläinen ei tykkä yhtään. Siitä tässä on joku kaveri kävelemässä. Mikä ehti. Yksin näitä pitää johonkin lähteä. Ehkä rupee vähän mielikuvitus laukkaamaan liikaa. Tuonnekin kun kahtoo tuonne mehtään. Oh. Sitten täällä keskellä korpea on. Kaiken näköistä liikkuu aina. Yhtään ei tiedä mikä oli jo hyökkää tältä kimppu. Ei sillä nyt sen kummempia alijoita oo kun mehän eläimet, mutta mikä tuolla näkyy heijasta? Toivottavasti se ei ollut minkä eläin silmät. Varmaan taasko hakkuualueet rajoja. Kuuluuko jotta ääni? Ei helvetti. Oikein nousu selkäkarvat maasta kourassa. Joku sillä kiilu äsken tuolla mehässä kaukana. Mökillekin on matkoa vielä. Olisiko 500 metriä? Nyt mennään joku eläinkläjässä. Mitään näy kyllä missä. No, ehkä ei siellä ole mitään. Sen kummempaa. Saatana! Pentu! Nyt mä näen helvettiin siitä. Hyi että, oikein paha alo tuli.
Joutuukohan tässä pyyhkimään. Hyi että. Nyt mä näin pois täältä. Hyi että. Nyt tekee paha. Niin helvetin puskaa se oli piilautunut. Hyvä. Oikeesti kauheasti kun pelkää tuota pimmiötä muutenkin yksin liikkuu. Hyvä että. Tää neljäs kyllä sydäntä takaisin. Mutta pitää sanoa, että kosto on sulonen jossain vaiheessa, kun tullaan tilalle. Selkä on jo kippeen, nyt on entistä kippeempi. Ai ai. Tuolla näkyy muuten meikäläisen auto ja mökki. Hyi saatana, että teki pahaa. En kyllä varmasti lähde ennen tästä mökin terassalta kautta. Hyhyä. Kauhaa. Niin tässä on tää jokin aurinkopaneeli. Se on, onko se... Ei sillä tai vissiin olla kuin yksi akku. Onko se 620 tai jotain. Kyllä sillä nuo valot toimii aina. Se ihan koko aikaa kaikkia polten. Valot toimii ja lattoilla on puhelimet. Joo. Meikäläinen lähtee kahtamaan joko sinne pesulle pääsee. Se taitaa tulla nyt tarpeeksi. En tiedä jättäisikö tänään väliin tuo uintereis. On kyllä ihan helvetin kylmää vettä eilen. Ei viittänyt kyllä lähteä ulikoimaan pitkin lampa. Mut palataan taas asiaan. Ensi viikolla testaillaan sitä etuopainohommaa riittävyyttä. Miten tuo selkä nyt pärjää sitten tästä eteenpäin. Kyllä se siitä toipuu. Taas pikkasen paremmin. Se on tullut pari päivää sen jälkeen. Paljon pahempana mitä on tullut viimeiset kuukaudet. Eli tietää, ettei tarvi mitään raskaampia hommia tehdä. Kevyyttä. Tuulen kaatajatkin on kyllä hakenut, mutta tuo oli tuo. Niistä nyt ei ole hirveästi tullut mitään ongelmia, mutta tuo painotelineen laitto ja sen tekeminen ja painot siihen keulle. Niitä käyn kyllä nostanut siihen muilla vermeillä pelasin siihen paikalle, mutta
No, kahat. Palataan taas asiaan. Ei kun morjesta.